Tervetuloa kaikki. Ensimmäisen paneelin aiheena on maatalouden kiertotalous. Ja kiertotaloudessa kysymys on jätteiden ja sivuvirtojen hyödyntämisestä ja mitä ne sitten maataloudessa on, niin totta kai niitä maatalouden biomassoja. Meillä on olkea, meillä on ylijäämärehuja, kasvien naatteja, lantaa totta kai. Sitten se voi olla myös maatalouden muoveja, niiden hyödyntämistä, tai sitten metsäisiä sivuvirtoja. Ja nyt aloitetaan tämä esittelemällä teidät kaikki. Tervetuloa Antti Luomala. Antti toimii projektipäällikkönä Aalman edun maatalousoppilaitoksessa Tampereella. Ja Antti työskentelee uudistavia maanhoito- ja tuotantotapoja edistävässä tiimissä. Tervetuloa. Kiitos. Sitten meillä on Matti Marttila, maatalousyrittäjä Ala Marttilan tilalta Jalasjärveltä. Ja Matin tilalla on myös biokaasulaitos, jonne menee kotieläinten lanta. Tilalla on 170 lypsävää ja 1200 lihasikaa ja lisäksi peltoviljelyä. Ja tämä biokaasulaitoksesta saatava kaasu hyödynnetään sitten sähkönä ja lämpönä ja jonkun verran tuotetaan liikennepolttoainetta. Tervetuloa Matti. Kiitos, kiitos. Kolmantena panelistina meillä on tänään Nelli Pitkänen, ravinnekierrätyksen asiantuntija Suomen biokierto- ja biokaasu ry:stä. Ja Nelli edistää työssään ravinteiden kierrätystä ja kiertotaloutta Suomessa. Ja lisäksi Nelli pyrkii edistämään kestävämpää tulevaisuutta myös kotitilallaan emolehmien parissa. Tervetuloa Nelli. Kiitoksia. Neljäntenä panelistina täällä tänään Sampo Järnefelt, kaupallinen johtaja Soilfoodilta. Ja Sampolla on kokemusta yhteiskunnan sivuvirtojen hyödyntämisestä sekä maataloudessa että teollisten toimijoiden tuotantopanoksina. Ja lisäksi Sampo on myös itse maanviljelijä. Tervetuloa. Kiitos. Sitten tervetuloa Jussi Parviainen, johtaja Pirkanmaan metsänhoitoyhdistyksestä. Jussilla on pitkä työura metsänhoitoyhdistyksessä ja on itse myös metsän omistaja. Jussin viesti seminaariyleisölle on, että metsätaloudessa toimitaan kiertotalouden kannalta resurssiviisaan puuraaka-aineen alkulähteillä. Tervetuloa. Kiitos. Ja kuudentena panelistina Mari Lukkarinen, ruokaketjun asiantuntija MTK:lta ja elintarvikekemisti. Mari vastaa MTK:ssa lihan alkutuotannon, erityisesti sika- ja siipikarjasektorin edunvalvonnasta. Mari näkee tuotantoeläimet kiertotalouden mahdollistajina, joiden avulla voidaan tuottaa sivuvirroista uutta ruokaa ja raaka-ainetta. Tervetuloa. Kiitos. Mä olen Mari Lukkari-Niemi, mutta älä hätäile, et ole ainoa, joka sen nimen lukee. Kiitos korjauksesta. Ja sitten meillä on viimeisenä panelistena Virve Hindström. Virve on asiantuntijana muutosvoimaa tulevaan hankkeessa ja tulee siis MTK Satakunnasta. Ja tämän hankkeen yhtenä tavoitteena on tutustuttaa viljelijät kiertotalouden mahdollisuuksiin sekä lisätä ymmärrystä siitä, mitä kiertotalouden kokonaisuus pitää sisällään. Tervetuloa Virve. Kiitos. Nyt tähän ensimmäiseen kysymykseen mä toivon, että te ihan kaikki vastaatte, mennään vuorotellen. Ja tämä ensimmäinen kysymys on kaksiosainen. Mitä hyviä esimerkkejä alkutuotannon kiertotaloudesta nyt jo löytyy? Ja jos teillä on jakaa joku hyvä esimerkki yleisölle, niin tehkää se mielellään. Ja sitten myös, jos mitä voisi niin kuin kehittää, missä olisi erityisesti parannettavaa, niin aloitetaan. Antti, ole hyvä. Joo, kiitos. Meidän ja Almanin perspektiivistä se erityisen hieno kehityskulku on ollut uudistavan, eli regeneratiivisen viljelyn hidas, mutta vakaa kasvu Suomessa. Erityisesti meidän joitakin pirkanmaalaisia tiloja, mutta ihan valtakunnallisesti Carbon Action-verkoston kautta. Eli yhä useampi tila on lähtenyt uudistavan tämmöisen biologispohjaisen viljelyn käyttöönottoa kohti.
Ja en nyt mainitse sieltä mitään yhtään, ne kaikki tekee omalla tavallaan. Se on meille semmoinen valoisa esimerkki. Kiitos Antti. Haluatko sinä mainita jotain kehityskohdetta? No sanotaanko, että siellä me vielä puhutaan hiiliviljelystä ja menee vähän aivot sekaisin ehkä kollektiivisesti siinä, että se hiilen kierron parantaminen uudistavissa viljelymenetelmissä on vain yksi. Siinä on myöskin tämmöisen niin kuin tuottavuuden parantaminen ja myös vesi- ja typpikierron parantaminen. Kokonaan sitä ravinnekiertoa lähdetään toteuttamaan hieman erilaisella filosofialla kuin tässä tämmöisessä voimaperäisessä kemiallisessa viljelyssä. Niin meillä on vielä jonkin verran töitä, että me oivallettaisiin tällä alalla se, että mitä se käytännössä tarkoittaa, tämä tämmöinen biologinen uudistava viljely. Siinä on paljon keskustelua. Kiitos Antti. Entäs Matti? No joo, täytyy sanoa, että maatalousyrittäjän näkökulmasta, niin onhan meillä nyt biokaasulaitoksia tullut paljon viime aikoina, ja sitä kautta ravinteet alkaa tehokkaammin kyllä kiertämään. Yhtenä voisi nostaa myös esimerkiksi 4H-säkkikeräyksen, eli apulantasäkit sairahan kyllä aika hyvin, ainakin meidän alueella homma toimii, että ehkä sitten muiden maatalousmuovien kanssa on vielä kun se saataisiin samalla lailla runnaamahan, niin sieltä saataisiin hyvää raaka-ainetta. Sitten justiin kaikki siis lannoituksen tarkentuminen, tällainen, ne on mun mielestä positiivisia, täsmälannoitukset, cropsatin käyttö, erilaiset, millä pystytään tarkentamaan niiden panosten käyttöä, niin se on ollut kyllä hyvä. Kehitettävää, no varmaan ehkä sitten se, että miten saadaan erittäin eläintalousintensiiviseltä alueelta sitä ravinnetta siirrettyä esimerkiksi viljaville tai alueelle, jossa on paljon viljanviljelyä. Että tämä vaatii tietysti separointia ja muuta tällaista, että saadaan niin järkevästi ravinteet liikkumaan. Kiitos Matti. Olipa hauska esimerkki toi 4H-säkkikeräys. 4Hkin on vielä voimissaan. Joo, kyllä. Se on meidän alueella siinä tuvan, tai sanotaan, että hallin nurkalla ollut monta kymmentä vuotta se säkkikeräys, niin sillä tuli heti, että se on toiminut hienosti se homma siinä. Ja paljon siis ihmiset tuo säkkiä siihen meillekin. Joo, kiitos. No entäs sitten Nelli? Joo, tässä tuli jo edellä hyviä kommentteja. Myös oli mielessä tämä säkkikeräys aikaisemmin, mutta voisin tässä sanoa yksinkertaisen lanta. Se on kiertänyt meillä maataloudessa ennen kuin koko kiertotaloustermiä on edes alettu käyttämään, mutta toki siinä on tehostettavaa ja siitä esimerkkinä kaikki olemassa olevat ja reilut 40 investointiasteella tai rakennusvaiheessa olevaa eri kokoluokan biokaasulaitosta. Et näissä biokaasualan ratkaisuissa voidaan saada siitä lannasta ja maatalouden sivuvirroista niin energiaa kuin sitten ravinteet paremmin hyödyksi. Ja missä sitten kehitettävää toivoisin tulevilta hallitusneuvotteluilta kannustavaa ja ennakoitavissa olevaa toimintaympäristöä, että maatilat uskaltaa lähteä investoimaan niitä biokaasulaitoksia. Kiitos Nelli. Ja siinä meni nyt terveiset myös hallitusneuvotteluihin täältä Tampereelta. Sitten ole hyvä Sampo. Joo, kiitos. Hyviä esimerkkejä löytyisi varmaan aika paljon. Kiertotalous on kyllä edennyt isoin harppauksin tässä viime vuosina. Ehkä voisin itse nostaa esille metsätalouden erilaisten sivuvirtojen hyötykäytön, mitä me ollaan Soilfoodilla tehty paljon. Konkreettisena esimerkkinä esimerkiksi erilaiset puupohjaiset maanparannuskuidut, mitä maataloudessa ja muun muassa siinä viidatussa regeneratiivisessa viljelyssä, mutta myöskin ihan tämmöisessä niin kuin tavanomassa viljelyssä pystyy hyvin, hyvin hyödyntämään ja kehittämään. Sillä on paljon etuja, sillä viljelijä saa hyötyä, kun maaperän kasvukuntoa parannetaan. Samalla ympäristö hyötyy, kun ravinnehuuhtoumat pienenee ja myöskin siellä lähtöpäässä hyödytään, kun tämä puukuitu ei karstaa uunia tai tule hiilidioksidipäästöä ilmakehään. Se on hyvä esimerkki. Jos kehitettävääkin löytyy hirmu paljon, helpoimpana on heittää se, että yhdyskuntapuhdistamolietteet ja eläinten lannat on niin kuin suurin biomassa, mikä on hyödyntämättä käytännössä, ja siellä on paljon, paljon epätasapainoja ja paljon haasteita. Se on helppo nimetä, mutta hirmu vaikea korjata. Konkreettisella tasolla ehkä sitten niin kuin
jälleen kerran se, että kiertotaloustuotteet on usein hyvin moninaisia ja sisältää monipuolisia eri ominaisuuksia. Tutkimustiedon ja osaamisen lisääminen tällä saralla, että millä tavalla ne vaikuttaa maaperässä, millä tavalla niitä pystytään konkreettisesti hyödyntämään tiloilla, niin se vaatii kyllä vielä lisäpanostusta ja miten se sitten sovitetaan niihin muihin tilan käytäntöihin. Kiitos Sampo. Ja nyt ollaan kuultu jo vaikka mitä. Vieläkö Jussi, sä löydät uusia hyviä esimerkkejä ja kehityskohteita? Eiköhän niitä jotakin löydy ja löytyy varmasti paljonkin, mutta nostetaan nyt esimerkkinä yksi sellainen aika arkinen asia tuosta metsätaloudesta, mikä on niin kuin hyvänä esimerkkinä. Metsätaloushan perustuu hyvin pitkälti siihen, että metsän omistajan niin kuin talouden kannalta ja metsätalouden kierron kannalta, niin mehän panostetaan hyvin paljon siihen, että me mahdollisimman arvokasta raaka-ainetta sieltä saadaan kiertoon ja panostetaan siis tukkipuun kasvatukseen. Mutta siis meillähän valtava määrä siitä metsätalouden tuotannosta on kuitenkin ikään kuin sivuvirtaa siinä tukkipuun kasvatuksen sivutuotteena. Ja nythän me ollaan jo hyvin pitkälti siinä tilanteessa, että sille kaikelle tuota tukkipuuta pienemmälle puulle on paljon eri käyttömahdollisuuksia, ei enää pelkästään sitä kemiallista metsäteollisuutta, mutta paljon muitakin kohteita, missä sitä voidaan hyödyntää. Mutta tämä, niin kuin missä ollaan jo pitkään oltu tilanteessa, että se on aika resurssiviisasta, ei sinne metsään turhaan mitään jätetä. Mutta sitten sellaista kehittämiskohdetta, missä meillä piilee valtava potentiaali, niin on kyllä metsien kasvun edelleen parantaminen lannoittamalla. Ja se kytkös, että mitenkä entistä paremmin pystyttäisiin metsätalouden lannoituksessa hyödyntämään sitten kiertotalouden kautta tulevia lannoitteita. Nythän meillä periaatteessa suometsien lannoituksessa jo on ajanut läpi itseensä tämä tuhkalannoitus, joka on kiertotaloutta parhaimmillaan, mutta edelleen niin kuin kangasmaiden suhteen, missä lannoituksella olisi saatavilla valtavia hyötyjä sekä puuston kasvun lisääntymisen niin kuin taloudellisissa vaikutuksissa mielessä, mutta myös tietysti ilmastomielessä. Kiitos Jussi, ja nyt tuli myös metsä mukaan keskustelu vahvasti. Sitten jatketaan. Virve, ole hyvä. Tässä pohditaan Virven kanssa, että kumpi jatkaa, mutta ei se ei haittaa. Sanoisin näin, että pajatso on tyhjennetty aika hyvin lannan osalta, mutta ehkä mä palaisin tähän. Sitten kuitenkin, kun me puhutaan maataloudesta ja varsinkin kotieläintuotannosta, niin me tuotetaan siellä ruokaa. Ja sitten taas kun edustan erityisesti yksimahassektoria, niin yksimahasethan on mitä erinomainen, varsinkin elintarviketeollisuuden sivuvirtojen bioprosessori, että siellä pystytään rehuna hyödyntämään monipuolisesti semmoisia sivuvirtoja, jotka ei elintarvikeketjuun sellaisenaan kelpaa osittain näistä esimerkiksi laadun kautta esimerkiksi viljan hometoksiinit saattaa olla este sille, että niitä ei voi elintarvikeketjussa hyödyntää, mutta sitten kuitenkin voisi olla rehu hyödynnettävissä meidän sektorilla. Mutta sitten taas tämmöisistä niin kuin loistavista esimerkkeistä voisin kuitenkin mainita tämän meidän erinomaisen tuotteen, jota kotieläinsektori tuottaa tämän ruokaketjun lisäksi, on tämä lanta. Me erityisesti siipikarjasektorillahan on jo aika hyödynnettyä se lanta, varsinkin kuivikelanta, niin harva oikeastaan tunnistaa, että ne kananlantasäkit, joita tuolla puutarhakaupoissakin sitten puutarhaharrastajat kovasti ostelee, niin kyllähän nekin jostain aina tulee, että siipikarjasektorilla osataan kyllä tuotteistaa se lanta jo varsin hyvin, mutta se missä on kehitettävää, niin on tuo sikasektori, jossa se lietelannan osalta ollaan vielä jossain määrin ongelmissa tietyissä eläintihentymäalueilla ja varsinkin niissä paikoissa, missä sitten pyritään välttämään sitä vesistökuormitusta, mikä lannan käytöstä pelloilla tulee, niin siellä ehkä olisi enemmänkin näitä investointitarpeita, joihin tässä jo viitattiinkin näissä hallitusohjelmaterveisissä, että sitä kehitystä toivois näkevän, että pystyttäisiin löytämään niitä käsittelytapoja lannalle niin, että me niitä pystyttäisiin esimerkiksi sitten tuotteistamaan myöskin niitä massoja, mitä sieltä syntyy. Kun niitä massoja on paljon, niin siinä on myöskin se tuotteistamisen potentiaali olemassa. Tämmöiset terveiset taas hallitusohjelmaneuvotteluille. Kiitos Maria. Nyt meni jo etunimikin väärin. Entäs sitten Nelli?
Virve. Joo, kiitos. Joo, tässä oli äärettömän hyviä esimerkkejä. Jos ajatellaan sitten vähän erityyppinen esimerkki, niin esimerkiksi tämä Honkajoella oleva kirkkokallion alue, jossa tavallaan se sitten on osoitettavissa sitä, että kuinka paljon kiertotaloutta toteuttamalla voidaan saada eri yritykset sitä synergiahyötyä, eli siellä saadaan niin kuin lämpöä, sähköä, eri jakeita jaetaan niin kuin ympäristössä, ja sehän tekee sille koko, tai niin kuin keskenään se yritykset, ja se tekee sille koko alueen elinvoimaisuudelle paljon. Ja sieltä tulee myöskin sitten maataloudelle muun muassa lannotetta ja kasvihuoneille lämpöä, ja saadaan se siitä kiertoon. Jos mietitään niitä kehittämiskohteita, niin aika herkästi meillä niin kuin keskustelu, kun puhutaan niin kuin kiertotaloudesta, niin menee aika nopeasti sellaisiin asioihin, just missä tarvitaan aika isoja investointeja, ja jos puhutaan niin kuin biokaasusta ja tällaiset. Meidän täytyy myöskin muistaa, että meillä on kiertotaloudesta hirmuinen määrä toimia, jotka ei välttämättä vaadi niin paljon investointeja, ja me voidaan saada siitä sen hyödyn siitä, että me esimerkiksi pidennetään niin kuin tuotteiden käyttöikää ja tehdään niitä palveluita siihen. Ja mä näen, että maatiloilla on huikea määrä sellaista innovaatiopotentiaalia siihen, että me saadaan sitä kiertotalouden kokonaisuutta myöskin siitä, että tavallaan se kiertotalous on niin hirveän laaja ja maatalous liittyy niin biologisiin kiertoihin, mutta myöskin teknologisiin kiertoihin. Siellä on niin kuin paljon annettavaa varmasti niin kuin molemmille. Niin sellaisia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja sitten toinen kehitettävä asia mun mielestä on, että keskustelussa pitää vahvasti näkyä. Me puhutaan kiertotaloudesta ja että Suomen talouskasvu tulisi pohjautumaan tähän kiertotalouteen, niin kyllä meidän täytyy nähdä sitten se, että se talousmallin pitää olla oikeudenmukainen, kun se lähtee kehittymään, ja että siinä pitää niin kuin nähdä ne hyödyt sitten myöskin siellä niin kuin maatiloilla, jotka on kuitenkin kriittisiä toimijoita siinä kiertotalouden kokonaisuudessa. Kiitos paljon, Virve. Ja nyt mä luulen, että me ei ehditä ehkä ihan koko täyttä kierrosta menemään, joten tämä toinen kysymys menee nyt sillä tavalla, että ensimmäiset saa puheenvuoron. Ja toinen kysymys menee onkin näin, että pystytäänkö maaseudun ja kaupungin toimintoja yhdistämään kiertotalouden edistämiseksi, että löytämään linkkejä sieltä alkutuotannosta siihen urbaaniin ympäristöön, ja miten se voisi tapahtua, ja miten näitä yhteyksiä alueiden välillä voisi niin kuin parantaa. Nouseeko tästä jotain ajatuksia? No, Virve taisi olla ekana. Joo, no kyllä se on siis se yhteisen keskustelualueen ja sen järjestäminen, että kuullaan yhdessä niin kuin toisia. Meillähän on niin kuin se on aika hyvä yrityksillä, että mietitään, mihin sitä niin kuin sivujakeita laitetaan eteenpäin, mutta myös sitten se vastaanottopuoli tavallaansa, että nähtäisiin ne kokonaisuudet, että miten sitä materiaalia saadaan niin kuin kiertyä, niin kyllä mä näen, että kun me saataisiin niitä keskustelualueita enemmän, niin me voidaan nähdä helppojakin ratkaisuja siihen, että miten saadaan sitä yhteistyötä, että ehdottomasti niin kuin on löydettävissä tämmöisiä keinoja. Kiitos. Ja sitten taisi, olisiko ollut Sampo? Joo, onhan niitä paljon mahdollisuuksia. Ensinnäkin kiertotaloudessa on hyvä huomioida se, että vaikka me puhutaan tässä keskustellaan jonkun valtakunnallisista asioista, niin käytännössä kiertotalous on usein hyvin paikallista toimintaa. Et silloin tulee niin kuin hyvin tärkeää on tunnistaa, että mitä erilaisia sivuvirtoja on hyödynnettävissä tietyllä paikkakunnalla. Esimerkiksi biokaasulaitoksen tuotteet ei liiku muutama kymmentä kilometriä kauemmas, sitten taas jotkut esimerkiksi kalkit tai muut tuotteet voi liikkua kauemmaksi. Et se on tärkeää, että alueellisesti ja paikallisesti koordinaatio toimii. Valtakunnallisella tasolla ongelmaksi tulee tietysti nämä isot massat, jotka keskittyy tiettyihin paikkoihin, ja niihin se ongelma kiteytyy siihen, että kun sitä massaa on paljon, mutta ne on, sanottaisiko, että ne on aika laimeita usein, niin se konsentrointi, tai sitten jos puhutaan yhdyskuntapuhdistamolietteistä, niiden käsittely sillä tavalla, että ne ei pitäisi niitä mahdollisia epäpuhtauksia, niiden käsittely on kallista. Ja ne pitäisi käsitellä ja konsentroida, jotta niitä kannattaa lähteä kuljettamaan, jotta se olisi logistisesti viisasta. Ja sitten me tullaan semmoiseen asiaan, mikä niin kuin maatalouden näkökulmasta on itse asiassa, vaikka kiertotalous on iso mahdollisuus, niin tässä on myöskin sellainen sudenkuoppa maatalouden näkökulmasta, että kun meidän kannattavuus ei ole kovin korkea,
Ja kun näiden kiertotaloustuotteiden arvo alkaa nousemaan siinä jalostuksen yhteydessä, niin niistä kiinnostuu moni muukin ala. Ja silloin välttämättä yksittäisillä maatiloilla tai ylipäätään maataloussektorilla ei ole sitä resurssia ottaa niitä hyötykäyttöä. Tämmöinenkin riski on mahdollista, jos sitä jalostusta viedään kovin pitkälle. Nyt olisi neljä sitten Mari. Joo, voisin vähän jatkaa tuohon Virven kommenttiin. Näkisin biokaasusektorilla yksi ratkaisukeino, joka voisi tuoda ratkaisuja koko ketjuun, on tarkastella sitä biokaasusektorin arvoketjun loppupäätä, eli sitä biometaanin käyttäjiä. Ja näkisin, että raskaaseen liikenteeseen, kun tuodaan biometaani, kaasuautot yhä enemmän käyttöön, niin sillä voidaan saada maatilayritykset mukaan tähän biokaasun arvoketjuun ja osaksi yhdistää kaupunkeja, kuntia ja maatilayrityksiä ja maaseutua. Siinä lyhyt. Kiitos. Joo, kiitos. Voi olla, että tämä kuulostaa vähän tuonne ylös viemiseltä, mutta tämä niin maaseudun ja kaupungin yhdistämisen biokiertotalouden nimissä, niin minulla nousee väkisinkin esille sellainen asia kuin rahoitus. Meillä rahoittajat on kaupungeissa ja me tarvitaan maaseudulle ja maaseutuyrityksiin rahoitusta, että me voidaan toteuttaa näitä toimenpiteitä, millä me mahdollistetaan sitten tämän kiertotalouden kaupalliset potentiaalit ja ylipäätään, että me saadaan siihen kaupallista toimintaa yhdistettyä. Ja meillä on tällä hetkellä vahvat globaali ilmiö näiden vastuullisuusasioiden edistämiseksi, sieltä on tulossa lainsäädäntöä. Se on oikeastaan vain ajan kysymys, milloin meidän kaikki kaupallinen toiminta edellyttää vastuullisuutta, jossa maaseutu- ja maatalousyrittäjät on aivan keskiössä, mutta he eivät voi toteuttaa sitä, jos heillä ei ole rahaa niihin investointeihin, joita täytyy nyt tehdä. Ja sanoisin, että niitä täytyy tehdä nyt. Ja tässä se kytkös myös tulee sitten kaupunkialueisiin, koska uskokaa tai älkää, niin ne rahoittajat on siellä kaupungeissa. Vaikka ehkä, en tiedä, onko tämä kaukaa haettua, mutta minun oli nyt pakko yhdistää tähän kysymykseen, kun oli semmoinen mahdollisuus. Kiitos. Kiitos Mari. Ja nyt tässä vaiheessa on mahdollista esittää yleisestä myös kysymyksiä panelisteille. Niin otetaan nyt ensin aluksi vaikka nouseeko täältä salista kysymyksiä ja sitten myös sinne mentiin voi chattiin käydä laittamassa kysymyksiä. Ja sellainen vielä, että jos ei kaikkia kysymyksiä ehditä nyt tässä vastaamaan, niin järjestäjät on luvannut vastata kaikkiin chattiin tulleisiin kysymyksiin sitten jälkikäteen. Olen Visa Merikoski, MTK Pirkanmaan toiminnanjohtaja ja aika monta vuotta näitä tavallaan biotalouteen ja kiertotalouteen liittyviä niin kuin käytännön ongelmia täällä maakuntatasolla sitten pohdin erilaista ohjelmien näkökulmasta. Ja mä kysyisin panelistilta, että mikä teidän näkemys on siihen, mitä mun mielestä ehkä Sampo otti esille, juuri kukaan muu, että on tätä logistiikkakustannusta, koska kaikki meidän niin kuin tekemiset aina kaatuu siihen logistiikka-ongelmaan. Siellä maatalouden sivuvirroissa, niin siellä kärryllä kulkee niin vähän energiaa, tai ravinteita tai mitä ikinä siellä halutaan viedäkään, niin silloin tämä ei niin isossa mittakaavassa toimi. Niin kysymys kuuluu, että kumpaan suuntaan pitäisi lähteä keskittämään maataloutta, jotta saataisiin tuommoisia matikaltaisia yksiköitä, vai sitten pitäisikö meidän teknologia kehittää niin, että sitä pystyttäisiin jalostamaan siellä maatilatasolla, niin kun puristaan sitten enemmän, jolloin kuljetuskustannukset sun muut olisi paljon pienemmissä, että jotain konsentraatiota. Tällainen kysymys. Täällä Antti pyysi ekana. Kiitos Visa, toi on erittäin tärkeä kysymys, koska ne kuljetuskustannukset saattaa vielä olemaan kasvaan päin tulevaisuudessa, että meillä tulee lisää ympäristö- ja vastuullisuushaasteita siinä. Mä en puhu kokonaisuuden puolesta, vaan niin kuin yhden ratkaisun puolesta, eli meillä on olemassa teknologisia tai biologisia ratkaisuja siihen, että pystytään luomaan sitä arvoa aika pienistäkin volyymeista maatilalla paikallisesti, jolloin se kiertotaloushyöty tulee sitten enemmän ehkä siitä, että me voidaan oikeasti vähentää sitä lannoiterumbaa ja sitä materiaalien
kierrättämistä. Eli valmistamalla bioaktiivisia komposteja paikallisesti tilan omista raaka-aineista pystytään yllättävän paljon, yllättävän pitkälle rakentamaan kannattavia maatilaekosysteemejä. Se vaan, se on tietointensiivistä toimintaa, eli meiltä vielä puuttuu tämä, sanotaanko se kyky valmistaa eläviä komposteja, tutkia elävää maaperää ja hoitaa elävää maaperää, vaatii vielä uutta osaamista. Mutta siinä mä näen valtavan mahdollisuuden, varsinkin pienemmillä ja keskisuurilla maatiloilla, omista raaka-aineista itse valmistaa biologispohjaisia syötteitä ja kokonaan vähentää kemiallisten mineraalilannoitteiden tuominen sinne paikalle. Tämä on yksi ratkaisusuunta, ei toki ainut. Kiitos. Sitten Mari. Joo, kiitos. Tosi hyvä kysymys. Ja on pakko sanoa, että mikään ei ole niin kallista kuin veden kuskaaminen. Ja näinhän se on, että jos sulla on sellainen yksikkö, jossa se biologinen raaka-aine on siinä vesiliuoksena, niin se vesi pitäisi saada sieltä jotenkin pois. Mutta siihen kysymykseen, että pitääkö keskittyä vai hajaantua vai jotakin siltä väliltä, niin oikeastaan meidän ongelma on se, että meillä on sekä keskittynyttä että hajautunutta toimintaa. Meidän pitäisi löytää niitä sille tilalle sopivia ratkaisuja. Hintaisiahan ne toki on, että biokaasulaitoksen rakentaminen on aika iso investointi, mutta lannan käsittelyyn on kuitenkin olemassa semmoisiakin teknisiä ratkaisuja, jotka ei välttämättä edellytä sitä ja todella ison biokaasulaitoksen tekemistä, vaan ehkä enemmänkin tämmöistä niin kuin sedimentointitoimenpiteitä tai muuta tällaisia, jolloin saataisiin ehkä vähän vähemmillä toimenpiteillä poistettua edes 60% siitä vedestä, mikä siellä on. Et näidenkin ratkaisujen viestiminen eteenpäin on niin kuin yksi tapa toimia, että se pitäisi sitten sen tilakohtaisen tai alueellisen ratkaisun löytyä sit mahdollisesti yhteistyöllä, jota ilman muuta pitäisi myöskin lisätä. Kiitos Mari. Heidi, onko meillä tullut chattiin joku? Yksi kysymys ehditään ottaa. Okei, selvä. Joo, hyvää päivää arvoisat panelistit ja kuulijat. Nimeni on Risto Uusitalo, Golden Fields Factory Oy, paremmin tunnetaan Humppilan nurmirehun jalostamona, joka rakentuu tässä tämän vuoden aikana. Ja tulemme ostamaan viljelijöiltä nurmirehua, joka vastaa 20 000 hehtaarin viljelyalaa Nurmella Varsinais-Suomen ja Hämeen alueella. Korjuualue on yli 100 kilometriä Humppilasta ja näin ollen menee myöskin niin kuin Tampereen ohi vielä täällä Hämeessä. Ja kysyisinkin panelisteilla, että miten näette tämän 100 000 tonnin rehumäärän kuiva-aineessa ja 20 000 hehtaarin viljelyalan ja sen merkityksen tällä alueella ja myöskin tähän kiertoviljelyyn ja biotalouteen. Sampo. Kiitos, tämä on hieno esimerkki. Näin kymenlaaksolaisena viljelijänä toivoisin tietenkin, että vastaava toteutuisi myöskin meillä päin. Nimittäin tästä, ehkä itse asiassa tähän vielä edelliseenkin kysymykseen liittyen, niin tässä on juuri tietynlainen niin kuin massojen epätasapaino. Mitä tämän tyyppinen ratkaisu itse aika niin kuin kivasti ratkaisee. Antti viittasi tässä niin kuin hyvin regeneratiivisiin viljelykäytäntöihin ja muutenkin ihan yleisesti käytössä oleviin viljelykiertoihin. Meillä Kymenlaaksossa sieltä on hävinnyt kotieläintuotanto, ei ihan kokonaan, mutta aika pitkälti. Ja niin kuin me tiedetään, että terveessä viljelykierrossa itse asiassa niin kuin Nurmella on varsin ratkaiseva merkitys sen maaperän kasvukunnan näkökulmasta, mikä myöskin palvelee sitten niin kuin tuotantopanosten tehokasta hyötykäyttöä niissä muissa viljelykierron vuosina, joten tämän tyyppiset ratkaisut, toivon, että näitä tulee lisää myöskin niille alueille, missä sitä kotieläintuotantoa ei tällä hetkellä ole, koska tämä voisi tarjota tämän tyyppinen ratkaisu mahdollisuuksia niille viljanviljelytiloille, kasvitiloille, joilla ei ole sitä kotieläintuotantoa mukana. No, hyvin lyhyt. Jo, lyhyesti jatkan, että yksi mahastalous intensiivisillä alueilla, tämä nurmen viljelyn mahdollistaminen on myös ihan tärkeä tekijä. Että hyvä, että nyt luodaan mahdollisuuksia myöskin sille nurmen viljelyn muulle hyödyntämiselle kuin vain pelkästään sen viljelykierron kautta. Että tuotteistetaan sekin. Kiitos. Nyt valitettavasti aika on tullut täyteen. Mä joudun kiittämään meidän panelisteja, kiittämään yleisöä hyvistä kysymyksistä ja niihin chattikysymyksiin tullaan sitten jälkikäteen vastaamaan.
Niin kiitos paljon panelisteille.